Viikko on selätetty. Joo, nyt on hyvä fiilis. Tuli maaliin asti ja mitä tapahtui siis? Ei siis mitään. Itse asiassa ihan hyviä aikoja koko radalla, mutta viimeisenä itse asiassa Vesisade ehkä pelasti meidät ja ehkä me vähän siirtyi, miten se nätissä sanotaan, niin kuin sijoitukset vähän silleen hädänpyllylle, että noin liimarata-autot ei pääsykään noissa no-preppi-radoilla niin kova. Joo. Eli tapahtui sellainen juttu, että voitit Street Weekin. Mikä sarja? Ultimate Street luokan 1. Ultimate Street 1. Noniin. Ja tässä on meillä palkinnot. Tässä oli vielä jotain muuta mukana, eikö ollutkin? Oli joo. Sai valita, siellä oli monta juttua, mitä sai valkata palkinnoksi, niin mä otin induktio lämmittimen. Ja pultteja, mottareita, mitä tulla laakereita. Okei, mitä seuraavaksi? Tästä näin pakataan romut kasaan ja lähdetään himaan ja katsotaan ajetaanko vielä jossain viikon päästä Hyvinkään. Joo. Pientä juhlaa siis tiedossa. Ei me juhlita. Joo. Ei mennä tanssilaivalla kotiin, ei päästä juhliin. Noniin. Hei pitää, kiitoksia ja onnea. Kiitos.